Jag heter Jimmy Sundström och jag är medgrundare av Stedux. Stedux är inte ett vanligt elementstöd utan en säker och effektiv metod för montering av betongelement med endast ingjutning och helt utan borrning och svetsning. Min pappa Markus fick idén till Stedux redan år 2012 när han jobbade med att montera betongelement. Han gillade inte den ineffektiva metoden utan istället började han utveckla en prototyp som skulle underlätta monteringen av betongelementen. Till en början hade vi tänkt söka produktkedd, men när vi tog kontakt med Kolster och de tittade i deras databanker så visade det sig att ingen liknande lösningssystem finns i hela världen. Så de rekommenderade att vi sökte patent. Och det gjorde vi. Patenten är inlämnad och den väntas bli klar redan hösten 2019. För att utveckla en ny produkt krävs en hel del jobb. Saker och ting går inte alltid som man tänkt sig och så snabbt som man tänkt sig. Men man kan ju välja att tänka att man lär sig istället för att tänka att man misslyckas. Så vårt mål är att sälja in Stedux till en början här i Norden och Sydeuropa. Och sedan siktar vi in oss på Asien och Amerika. NTM-centralens stöd har betytt väldigt mycket för oss. Utan det så skulle vi inte komma alls så här långt. Det kostar en hel del att ta fram en ny produkt. Det är många saker som behöver utredas och vi har fått positiv feedback från många håll. Från Cosmo Open där vi deltog, från elementfabriker, husbyggare, ingenjörer och många andra. Och det har också sporrat oss att fortsätta utveckla Stedux. Jag heter Mattias Rönn och jag är dragare för skidskytte i Närpes. Och vi fick en dröm 2014 om att skapa en egen skidskyttestadion i Närpes. Idén föddes för att mina och några andras familjers barn blev intresserade av skidskytte och vi åkte ofta till Jorba och Kauhajoki, våra närmaste platser, 55 kilometer bort för att träna. Det blev inte hållbart med skolarbeten. Och vi tänkte att det här måste vi nog kunna ordna på något vis, att vi ska få en egen skidskyttestadion där vi kan träna på hemma och orten. Det här blev unikt. På alla andra ställen i världen så stiftar man för hand fast inskjutningstavlor och någon måste gå dit och göra det. Och det tar tid och det är en säkerhetsrisk. Själv tycker jag att det är mycket enklare och säkrare att ingen behöver gå dit. Man kan när som helst bara trycka på en knapp och så kommer nya tavlor fram eller de dras bort helt. Så att man till tävlingen är klar utan att någon alls behöver gå fram om i skottlinjen så att säga. Vi har fått jättebra feedback för vår anläggning och alldeles våra tekniska uppfinningar, men även anläggningen som helhet. Så Skidskytteförbundets tekniska delegat har varit här och tittat och jag tycker att det är bra gjort. Och de vill även ha hit den internationella förbundets tekniska delegater för att titta på den här lösningen med automatiserade inskjutningstavlor. Det, kanske i framtiden får vi se det till och med på världsmästerskap och OS. Så jag tänker att det blir väl ett arm till eftervärlden i så fall. Många andra har byggt andra idrottsanläggningar som min son använder och kanske någon sen använder vad vi har gjort. Mun nimi on Minna Niemi. Mä oon toiminut tämän Laihien nuorisoliitto ry:n puheenjohtajana ja tämän Jakkurokki-hankkeen idean äitinä. Oikeastaan meillä tällä nuorisoliitolla meillä oli jo aikaisemmin kokemusta tämmöisistä isommista remonteista, investointihankkeista 9 kautta. Ja sitten me oltiin mietitty, kun me ollaan tätä taloa remontoitu, että pitäisi jotain niin kuin hauskaakin pitää välillä. Ja meillä oli ollut oma semmoinen haave, että olisipa mukavaa, kun tuossa on tuommoinen käyttämätön kenttä, että jotain kivaa tapahtumaa keksiä sinne.
Ja se oli ehkä alkuun vähän semmoinen vitsikin, että festarit tänne meidän kylille. Mutta sitten justiin Rintamäen Maija sieltä 9:ltä innostui siitä meidän ideasta ja sillä tiellä ollaan sitten. Ja mä uskon kyllä, että me saatiin sitä samaa innostusta tarttumaan niin kuin ainakin tähän kyläläisiin ja laihialaisiinkin sitten. Että tuntui, että aika moni jo kovaa sitten odotti sitä ensimmäistä jakkurokkia. Ja meillähän oli ensin siellä se lastentapahtuma päivällä, missä oli Herra Heinämäen lato-orkesteri. Ja sitten illalla oli näitä useampia esiintyjä. Yhteensä semmoinen 1500 henkeä oli tuossa meidän kentällä. Jakkurokki sai tosi hyvää palautetta ja ihmiset toivo heti sitten, että toivottavasti se ei jää vaat nähän yhteen kertaan, vaan että näitä tulisi lisää. Ja näinhän on tapahtunutkin sitten, että on jo 3 kertaa järjestetty. Täällä on tosi semmoinen pohjalainen kökkähenki elää aika kovana vielä täällä kylällä. Et täällä on ihan niin kuin vapaaehtoiset ihmiset ilmoittautunut ottana yhteyttä, että haluaa tulla mukaan tekemään tätä rokkia. Eihän Laihialakaan liikaa mitään kesätapahtumia ole, niin just se, että ei sen aina tarvitse olla minkään kasvukeskusten keskustassa, vaan niin kuin se voi onnistua täällä sivukylälläkin. Ehkä jos jollain meinaa erottautua, niin se pitää olla jotakin omaa, ettei meekään siinä, missä kaikki muut sitten. Jakkurokin tulevaisuus vaikuttaa lupaavalta ja sitä on jo itse asiassa muutaman vuoden tässä pohdittu, että voisiko se olla 2-päiväinen ja varsinkin niin kuin nuorisolle toivottu sitä perjantaita, koska nuorisolle on aika vähän niin kuin tavallaan alle 18-vuotiaille mitään tapahtumaa, että jos heitä pystyisi jotenkin innostumaan ja saataisiin nuoret itse suunnittelemaan sinne sitten sille omalle päivälle jotain toimintaa. Hei, minä olen Jyrki Veijola. Tein Toholammin kehitys Oy:lle pienmallastamo-hanketta sen projektipäällikkönä. Hanke on kysyntälähtöinen. Olemme saaneet kuulla, että paljon pienpanimoita tuovat tavaraa ulkomailta. Ja he pohtivat, että voisiko tätä saada kotimaasta, nimenomaan erikoismallasta. Nyt meillä on sellainen tilanne, että Suomessa viljellään ohraa, joka pääsääntöisesti menee rehuksi. Ja tässä on myös tilaisuus saada tuotteestaan enemmän. Toisaalta pohjoinen ulottuvuus toisi myöskin vientimarkkinamahdollisuuden. Puhtaita, pohjoisessa tuotettuja, voisiko sanoa arktisia tuotteita, saattaisi hyvinkin olla menemässä ulkomaille, jos niitä lähdettäisiin sinne viemään. Meillä on 5 viljelijää ollut, joilla on tänä kesänä koeviljelyssä mallasohraa ja kiinnostuneita ollaan asiasta. Tuntuuhan tämä järkevältä, kun kyse on osittain tuontia korvaavasta tuotannosta. Ja nyt ollaan hakemassa sellaisia vaihtoehtoja maatalouden uusille tuotteille ja uusia markkinointikanavia, joilla selvästi on kysyntä. Että mukavaa, että pienpanimotkin saisivat erikoismaltaita kotimaasta, kun tähän mennessä niitä on jouduttu tuomaan ulkomailta. Nyt meillä on selvitys menossa ja toivon mukaan marraskuussa meillä on käsissämme loppuraportti, joka osoittaa, että laitos kannattaa rakentaa. Kokkolan Nahka on kolmannessa polvessa toimiva perheyritys, joka on perustettu 1950-luvun lopulla. Tällä hetkellä me ollaan maailman johtava hirvennahkojen valmistaja. Hirvennahka on erittäin arvostettu raaka-aine meidän asiakkaiden keskuudessa ja maailmanlaajuisesta mittakaavasta katsottuna niin hyvin harvinainen. Sen takia me halutaan hyödyntää se ihan kokonaisuudessaan. Tämä on oikeastaan perusajatus, että miksi lähdetään laajentamaan liiketoimintaa nyt tuonne lemmikkieläin puolelle. Me aletaan valmistamaan hirvennahasta tehtyjä käärittyjä koirien puruluita ja herkkuja.
Me halutaan tarjota lemmikeille parasta, mitä Pohjolan luonnosta voi saada. Puhtaita riistan makuja. Nämä hirvennahasta valmistut tuotteethan on hyvin eettinen ja ekologinen valinta. Hirvi ei elämänsä aikana tarvitse minkäänlaista ihmisen hoivaa tai huolenpitoa. Ja me ostetaan nämä vuodat paikallisilta metsästysseuroilta ja tuotanto on kokonaisuudessaan täällä kotimaassa. Hanketta lähti tukemaan Pohjanmaan ELY-keskus, josta saimme tukea laitehankintoihin sekä tuotantotilojen rakentamiseen. Sekä paljon arvokasta sparrausta matkan varrella. Tällä hetkellä meillä on tuotannon pilotointi täydessä käynnissä ja odotetaan tietenkin innolla, että saadaan ensimmäiset tuotteet kauppojen hyllylle. Että tosi hyvä tunnelma.